Moi! Moi! Ja me tehdään nyt tällainen Petsi-kanava ja me tehdään tänne Petsi-videoita. Ja mun nimi on Rosa. Ja mun nimi on Marianna. Ja tässä on meidän aloitusvlogi. Ja me voidaan kertoa 3 faktaa meistä. Elikkä mun eka fakta on, joo, just se, niin on, että mun lempiväri on pinkki ja turkoosi. Ne on ihan kivoja värejä. Ja mun eka fakta on, että mä keräilen vaan vanhanaikaisia petsejä. Niinku vanhoja petsejä. Niinku tämmösiä. Näitä. Ja sitten mun toinen on, että mun lemppariruoka on makaronilaatikko. Se on niin hyvää. Ja mun toinen on, että mun lempiväri on limevihreä. Mun kolmas eli viimeinen niin kun on, että mun lempi LPS on tällainen kissa. Joo. Ja mun vipa on, mulla on 5 aitoa petsitaloa. Hihi. Joo. Eli tässä oli nämä meidän faktat. Ja joo. Mulla on vielä pari asiajuttua tähän näin. Eli me voidaan tehdä infovideota. Ja hei, me voidaan tehdä musiikkivideo. Niin kun. Ja kaikkea kivoja videoita. Me ehkä tehdään tänään vielä LPS-elämää vai? En mä ole varma, jos siihen on aikaa. Niin, mutta me yritetään tehdä tänään vielä joku hyvä Petsi-video. Mutta me ehkä lopetetaan tää video. Mutta ensi videoon, moikka!